Ainakin toistaiseksi tilanne näyttää paremmalta kuin viime kerralla, kun öljypohja irrotettiin. Nää on aika hyvä. Ja se on Teemu Dustmoversilta, morjes! Oikein paljon tervetuloa uuden jakson pariin. Tällä kertaa lähdetään jatkamaan hommia siitä, mihinkä viimeksi jäätiin. Eli ei kun siis työn touhuun. Ainakin toistaiseksi tilanne näyttää paremmalta kuin viime kerralla, kun öljypohja irrotettiin. Viime kerralla oli öljypohja ihan täynnä kaikenlaista romua. Niin kuin vieläkin näkyy siellä. Vaan nyt ei onneksi tällä kertaa. Siellä näyttäisi ainakin vielä oleva kaikki osat paikallansa. Hyvä homma. Kerrankin on vähän helpompi kuvata, kun ei tarvi itse kuvata ja tehdä yhtä aikaa. Joo, ei se. Sillä kun vauhtia on. Miks on näkönä peli tää? Openin 2.2 neloskoneen. Sekki on toinen karakka. Se me lattialta löytyy, kun asti panas. No se ei vielä tuo kerinyt lattialle. Ei. Ei ihan ole tapana tipuutella. No ei oo. Se on värimet ja kaikki. Ei me jää yli. Sitten oli paljon niitä asteita. 130. Niin ensin oli 6 newtonia, 20 newtonia. Minä sen 6 newtonia vein tulla. Joo. Elikkä 130 astetta on sitten se. Sitä mies kävi vaan tempasena. Jumalauta, että vetään tiukka. Oho. Tämä on itse asiassa aika paljon. Se on parempihan se noin päin. Niin nämä oli tosiaan ne Pemaarin omaat. Niin. Kaalo 50 kaalo, sille saisi olla kuitenkin 500 melkein. Niin. Tämä on aika hyvä. Ei ole ihan niin tiukka. Eikö nämä aloitettu reisikin laajia? Oohan ne. Sinne plastikaukkeen väliin, niin nähdään sitten välyys tästäkin. Tämäkin mielellään oikein päin. Miten? Niin se ehkä vähän helpottaa. Tässä on numero tuolla puolella ja numero tällä puolella. Se oot sinäkin jotain Porsche-remonttia tehnyt, kun on kynsi mustana. Itse asiassa kansi johonkin jarrussa tullaan niin onnistuen tuon televinnä. Se kyllä tuntuu ikävältä, kun tosiaan otat puolasta kiinni ja vähän pyöräytät ja sormi on nyt siellä välissä. Ja... joo, joku semmoinen en mä muista mikään, mutta samoihin aikoihin, kun sinäkin tuota otetaan ensin, että tämä lattaa itse. Ottaa se internetsi yhteen. Lähteekö tämä? Nämä on ihan tämä 6 nyt on ihan... Pasti nykää sen.
vaan ei tämän koneen, eli jää aikaa, tai mitä tuo autokkaan mulla on, niin tuskin tarvii enää uudestaan tehdä. Niin, jos ei vaan harrastuksen vuoksi halua. No, joo, tuskin. Joo, kyllä siellä tuo on pikkuisen kapeampi kuin toi. Siellä on 400 välistä. Tää ihan pikkusen yli se Pemarin suosittelee. Joo, se on parempi. Hauska seurata aina kun koneetta laskee tähän pukkiin, kun se vaan niin, antaa periksi ja niin, antaa periksi. Stoppaako se vai? Mitenköhän tuon kanssa käy? Että menneekö se nokalle? Laitetaan kylykkiinkin, ettei nämä käy. Ei hitso yhteen niin niitä. Joo, näissä näkyy näissä veiveissä olevan silleen, että on näitä niin vastakkain on ihan isot tiiviste tai nuo liukupinnat ja sitten on kampiakselin puolelle tämmöinen pienempi. Ottaa väliäkin on, miten päin nämä on. Jenkkikoneessa monessa on niin isompi viiste tällä puolella, kun on pyöristetty tuo kaula. Joo. Niin, ne jos kassaa väärinpäin, niin ne sitten ne lakkaa kiinni siitä. Ja sitten ihmetellään, mitäs näitä. Niin on joo, se on samannäköistä ranua, mihin joo, viimeksi kun oli tämä vaihe tässä, että noitakin avottiin, niin ei näyttänyt tältä. Vielä on liikettä, vaikka on paksu rasva välissä. Paketti hylkässä. Vielä kääntää toisinpäin, niin näkee laakeriin kun. Mitä pieni, että tähän yllätys. Kampi on ihan tässä kunnossa. Oho! Oho! Se ei ole marjapuuroa se. Ei paha. Ei se ole kunnolla. Näin. No niin, siellä on ensimmäinen laakeri paikalla. Mä oon vähän niinku isän kanssa puuhastelua. Se on jo puoliksi se homma tehty, kun oota, kun minä otan kameran. Ei huono. Ei huono tämä. No siellä on toi. Eli nyt on kerinnyt jo vieraileva artisti hävitä tiluksilta. Ja tämä on ollut hetken tässä peitettynä, kun oottelin uusia osia. Mutta tosiaan tälle mallille jäi nyt kone. Eli siis täällä on nyt lohkon puolelliset runkolaakerit vaihettu. Kiertokangen laakerit on vaihettu. Pultit on vanahat, minä vaihan ne sitten vasta ihan viimeisenä, koska se on monimutkainen, tai siis työläsvaihe kirjenne, niin tehdään se ihan lopussa. Eli vanhoilla pultteilla ne on nyt vain toistaiseksi kasassa. En saanut hommattua kerralla kaikkia osia, koska purkamatta et voi tietää mitä tänne menee. Lohkossa on stanssi, mistä näkyy nämä lohkon, eli yläpuoliset runkolaakerit. Tilasin värikoodilla oikeet tänne. Koska ei ole mitään laakerivaurioita aikaisemmin, niin silloin voidaan käyttää näitä, mitkä sinne on tehtaallakin laitettu. Mutta jos laakerivaurio tulee, niin sen jälkeen ne on mitattavaa.
Mutta toistaiseksi mentiin näillä, eli tosiaan ensimmäinen oli keltainen, sitten on vihreä, ja sitten kampiakselista löytyy teksti, eli tuolla, mitkä tulee tänne pedin puolelle, eli niinku tänne alapuolelle, ja siellä on VVVGG. Tarkoittaa sitä, että silloin se on violetti, vihreä. Ja nyt kun ne oli tiiossa, niin pystyi tillaamaan uudet, ja täällä olisi sitten loputkin laakerit. Eli siis näissä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin ottaa suoraan Pemaarilta. Ja siinä nyt olisi, laakeria. Ja ennen kuin niitä pistetään paikalleen tuonne pedin puolelle, niin meillä on täällä putsattavaa aika paljonkin. Tuo tiiviste pitää ottaa pois, vaihtaa uuteen, mutta sitten on myös tämä putsattava, eli täällä on nestemäiset tiivisteet kummallakin puolella. Nämä on kaikki rassattavaa puhtaaksi. Pultin reijät on puhallettavaa puhtaaksi, sinne ei saa ihan yhtään öljyä. Eli tämmöistä hommaa nyt sitten tällä kertaa. Ja sittenhän se on näiden jälkeen seuraava muuta kuin uudet laakerit siihen. Pistetään sitten peti paikalleen, kiritään se siihen. Stefaat paikalle ja sen jälkeen tursutetaan kummaltakin puolen näistä tuon ensimmäinen tiivisti. Tuli tuossa tehtyä myös yksi oikeastaan maailman parhaista hankinnosta, minkä talliin voi hommata. Eli siis työkaluvaunu. Suuri kiitos Kaimalleni tämän järjestämisestä, vaan tämä helpottaa kyllä tallihommaa niin kuin huomattavasti. Nyt on kaikki työkalut tässä samassa kohi. Mulla on täällä räikkälistat. Kummassakin päässä on räikät. Sitten täällä on ihan perus hylsysarjaa ja perustyökaluja, niin kyllä tämä helpottaa tosiaan tekemistä, kun saadaan ajella aina kohteen viereen suoraan tällä. Ja sitten ne kaikki työkalut on siinä niin kuin samassa kohi, ne pysyy hallinnassa. Ei ole sillä, että toinen on tuolla nurkassa ja yksi löytyy jostain tuolta. Mutta nyt vaan otetaan tämä ja ajetaan tänne ja muuta kuin työkaluja ja ruvetaan puhistelemaan tiivisteet tuolta pois. Ja sitten ennen kuin täysin unohtuu, niin vanhoista laakereista semmoinen pikainen analyysi. Ensinnäkin se kuluma nuissa näyttää siltä, että vaikka myyjän mukaan kilometrin lukema moottorissa oli 66 000 kilometriä, mutta todellisuudessa kun johtosarjan perusteella RHD-vehkeestä, niin se 66 000 todennäköisesti on ollut maileja, eli suunnilleen 100 000 kilometriä kuluma vastaisi täysin tätä. Mutta täällähän meillä on nämä laakerit, eli tosiaan tässä on runkolaakerit. Ensimmäinen ylempi runkolaakerin liuska, niin tämä on selkeästi kuluneempi kuin mikään muista. Ja syy tähän on jakopää, eli se nostaa tuota kampiakselia tuosta etuosasta, niin sen takia se syö sitä täältä. Ja sitten vastaavasti päinvastaiselta puolelta niin viimeinen, eli viides runkolaakeri, niin täällä alaliuska on sitten kulunut. Eli se siis vääntää tuo jakopää tuota koko kampiakselia ja sen takia se syö sitten vähän tällai epätasaisia näitä laakereita. Mutta runkolaakerit sinällään ok, että ei olisi ollut vielä mitään tarvetta, mutta se on huono puoli, kun nämä moottorit ei osaa puhua. Se, että kun se on irti, niin nyt se on helppo tehdä tämäkin homma. Mutta toki jos mä osaisi kertoa, että missä kunnossa ne on, niin silloin ei tarvitsisi. Mutta kun kilometreistä ei voi olla 100 varma, niin sen takia se on parempi nyt tehdä tässä vaiheessa, koska sitten se on taas paljon työlämpi, kun se on autossa paikalla ja sitä ruvetaan sieltä irrottamaan, ja myös kalliimpi. Sitten kiertokangen laakerit. Eli nämä on kulunut ihan tasaisesti. Ja yläpuoli luonnollisesti on kuluneempi. Ja otetaan vaikka tuosta vitosen. Niin tämä on vanhemman mallin kone.
eli siis silloin on käytetty vielä erilaisia laakereita. Uudet on eri materiaalia kuin nämä vanahat, niissä ei kuparia olekaan tällä viisiä, mutta tuosta näkyy, että siellä on ne pinnoitekerrokset kulunut puhki, ja nämä on kyllä sillä ihan jo vaihon tarpeessa, että nyt sinne meni ACL-laakerit sisälle, en tiedä sitten onko ne lopussa sen paremmat kuin orkikset, mutta koitetaan. Mutta siinä on vanahat laakerit, eli näistä päätellen niin ei olisi loppuunsa välttämättä hyvinkään kaukana ollut se moottorin täystuho taas seuraavan kerran. Mutta nyt ne on vaihdettu ja homma rokkaa. Mutta se oli semmonen jakso tällä kertaa. Kyllä taas hommat etenee ja yllättävän aikaa viepää hommaa tämä on, mutta kyllä se on huomattavasti mukavampaa nyt, kun räikkä on jo niin sanotusti kirima puolella eikä enää vaan löysätä. Kiitos kun katsoit videon, naputtelehän joku kiva kommentti, tykkää videosta jos tykkäsit ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistähän viimeistään nyt tilluun se. Myönnähän teidän kanssa taas seuraavassa jaksossa. Se on morjes!